Jääkiekkolegenda Matti Haagman on kuollut. Haagman menehtyi 61-vuotiaana espoolaisessa sairaalassa viime yönä. Haagman muistetaan yhtenä kaikkien aikojen suomalaiskiekkoilijoista. Ja näin vaarallisesti sitten suomalaisen ruotsalaisten maalilla Esa Peltosen ja Matti Haagmanin yhteistyö tuo tulokseen. Harvoin jos koskaan on suomalainen jääkiekko saanut nauttia niin suuresta lahjakkuudesta kuin Matti Haagman. Hakki oli voittajatyyppi, että hän halusi voittaa kyllä jokaisen pelin ja jokaisen aloituksen ja kaikki muuta. Ja kyllä hän osasi sitten taas antaa ja vaatii muiltakin siitä, että jos joskus ei joku kuvio mennyt sillä lailla, kun hän halusi, niin kyllä kaverit sai kuulla siitä, että voittajatyyppi. Haagmanin ura vei hänet ensimmäisenä Suomessa kiekko-oppinsa saaneena pelaajana NHL:ään 1976. Suomen mestaruutta taidokas keskushyökkääjä juhli kolmesti hänelle niin rakkaan Helsingin IFK:n väreissä. Haagman oli myös nelinkertainen SM-liigan pistepörssin voittaja. Mä muistan niitä ohjeita, kun sanoin, että tällä hätäille kyllä se kiekko tulee ennemmin tai myöhemmin. Ja kyllä Matti niin kuin opetti pelistä ainakin mulle todella paljon. Ja oli semmoinen pelaaja, jonka rinnalla sitten yleensä muut pelaajat tavallaan nosti tasoaan tai sai ne näyttämään paremmalta. Mun mielestä hän on se one and only Mr. IFK. Kummat kisat asetat tällä kaudella arvokkaammiksi? Olympiakisat vai jääkiekkoilu MM-kilpailut? Molemmat on yhtä tärkeitä. Rohkenetko ennustaa Suomen sijoitusta jääkiekkoilun olympiasarjassa? No ei, se pronssi nyt tuu sieltä. Nuoren Haagmanin ennustus heitti yhden sijan vuonna 1976. Suomi sijoittui Innsbruckissa 4. Haagman pelasi urallaan 4 MM-kisat ja 3 Canada Cupia. IFK on jäädyttänyt myös legendan pelinumeron 20. Jääkiekko-leijona numero 98 on poissa, mutta muisto elää ikuisesti.